No niin, morjesta ja tervetuloa tänne Tykkimäkeen Rokkirallin 4. osakilpailuun. Ja tänään vähän seuraillaan Team Löysät koko toimintaa, että mitä me tehdään tänne ja katsotaan kuinka kisoissa käy. Rata on tuttu, tää on koko tiimin porukalle käytännössä kotirata, niin kaikki tietää minne pitäisi ajaa. Menestyksen puoleen silleen, että aina minimitavoite on, että päässään finaaleihin. Ja jos pysyy keli kuivaa, niin silloin pidetään tavoitteet, että yritetään A-finaaliin asti päässä. Janne ajaa tällä kertaa hänelle hommasin niin sanotusti ajopaikan, niin hän ajaa vetariluokassa ja Jannellekin tää on ihan ensimmäinen kerta Rokkiralliin. Mielenkiintoa seurailla, kuinka hänen kanssaan käy sitten. No äärettömällä itseluottamuksella tietysti, että sille ihan normaalisti. Ehkä se paras terä kadoksissa, mutta mä luotan, että tuossa pääsuoraan se löytyy. Eihän tuolla autolla voi kuin voittaa. Minkälaisiin ratkaisuihin nämä herrat siellä päätyvät? Nyt alkaa niin sanottu todellinen kilvanajo. Äskeisestä keräilyerästä sen voitin, nousin sitten tuohon semifinaaleihin ja siinä olisi tarkoitus sitten ratkoa, ketkä menee mihinkin finaaliin. Ensimmäinen menee A-finaaliin, toinen B-finaaliin ja niin edespäin. Finaalit menee sillä kaaviolla, että aina 2 parasta nousee sitten seuraavaan ja aikanaan sitten 6 autoa on A-finaalissa, ketkä ratkaisee sitten kilpailun voiton. Vähintään niin minimitavoite, että oltaisiin 3 joukossa, niin sitten olisi se vähintään C-finaalipaikka hallussa. Siitä lähdetään ajamaan. Kinnunen 117. Ja vielä nelosena. Itsellekin vaaleista. En sano mitään. 19.
lähtien. Pysäytettiin sitten punaisen lipun, siellä oli vakava kaatuminen ja sitten otettiin D-finaali uudestaan, se lähti hyvin siinä ei ollut ongelmia, tuli toiseen maaliin. Sitten seuraavaan. Yhdessä nostautuu 19, kenen paukut riittää. Päässyt ajaa joo ja C-finaaliin. No, oli tässäkin aika paljon vääntöä, mutta onneksi pääsin taas tokaan maaliin. Nyt pieni tauko ja kohta lähdetään kohti B-finaaliin. Yritetään A-finaali kohta. Päivän 8. oli numerolla 16 Jomi Pullu. Ei muuta kuin haettiin pyttö kotiin. Ihan ei vauhti riittänyt sinne A-finaaliin, mutta B-finaalissa kuitenkin oli 4. Niin täytyy sanoa, että on kuitenkin tyytyväinen päivä. Vauhti oli aika mukava kuitenkin ja vastus oli kova. Täytyy sanoa, että tapahtumia tuli aika paljon, että kun autoakin katsoo, niin siinä on muutama rokonarpi jo tullutkin siihen. Taas saa vähän popniittia laitella ja teippiä. Hyvin meni kuitenkin.